Kato miten tää toimii. Okei, nyt me ollaan matkalla polttaa niitä satanan Pokemon-kortteja, joita kukaan ei ikinä halua. Jotkut tarkemmat voi tietää asiasta. No tietää. Joo, me ei olla pelaamassa nyt mitään Minecraftia. Vielä. Ei mennä kun tänne. Niin. Ja tänään luonnossa näemme elävän puolun. Tänään luontovideossa mukana tänään luontovideossa. Pokemon-kortteja. Kyllä. Tän. Siis näitä videoita. Ja niitä ei oo yhtään. Niinku ainakaan samaa korttia. Niitä ei oo yhtään. Joo. No ne koodit. Tossa on yksi. Jos haluatte käyttää hommat, syökää se. Joo, kukaan ei varmaan ottanut tosta selvää, mutta... Kyllä sen saa pauksettua silleen. Niin. Tän jälkeen kukaan tätä videoa, koska me ei polteta oikeita pokekortteja. Ota se pois siinä. Clickbaitti on toiminut. Kyllä. Hei, käyks niinku... Kuvaa vittu eteenpäin. En kuvaa! Sen takia, ettei kukaan saa tietää, missä saatanas me ollaan. Mettässä. No hyvä on. Ja kukaan ei tiedä missä. Sen takia mä kuvaan maahan. Missä täällä on Kim Jong-un. Ketä? Ja hänen koiransa. Oletko sä Geodude? Joo. Sing Jon-hun. Mä olin Geodude. Mä olin, että mikä? Joo. Ei saa poltettua. Kuvaa tää videolla. Mä en sanonut mitään. Joo. Joutuu leikkaa. Sit sä jatkat sit. Joutuu leikkaa. Mennäänkö tonne? Niin, kaikki sanoo. Paitsi me. Tai sinä. Paitsi. Vittu mun nimi ei oo toi saatana. Me voitais mennä sinne lätäkölle. Mut eikö se yksi kivikolo ois aika nätti? Niin mut siitä porukka näkee. Silleen voi tulla valittaa. Ai jos me mennään lätäköllä. Siinä missä on se kivikolo. Siitä on Niin, mut Niin en mä ota. Mihin? Mistä? Tämän kohdassa. No niin, voit sä lisää mut sinne? En pysty pitää mennä Facebookiin, sieltä palvelut pääsen. No niin, jos toi kuuluu jotenkin, niin saitte hyvää vinkkiä, että miten Kontula ja Kiviko-alueella pääsee mihin WhatsAppissa. Aina heti pääsee. Mä oon myös Helsingin niinku koko Helsingin. Koko Helsinki. Kyllä niinku koko Helsingin. Mä kävin nappaa Savdoksen jossain ihan uppoudospaikkaa. Mä tiedän. Mä oon vähän mulkku. Ei kun kusipää mulkku. Kävin kahdesti. Turpa. Okei, linkki. Näytät tie sinne puskaan. Mikä sun linkki on? Suomalainen. www.juutume.com Joo. www.juutume.com Mikä? Toi. Kautta C kautta bombaa. Huole. Okay. Meillä ei oo tuliaineita sit mukana. Me ei olla sillä videon nimi, poltetaan Pokemon kanssa. Meillä ei oo tuliaineita mukana. Kyllä. No, Sen takia, että mä en näe käärmettä. Koska mä näen käärmeen, mä juoksen kuin joku saatana satiainen. ja mä koitan kuvaa otaisesti sen satiaisen perseessä. Wow. Joo. Okei, minne helvettiin meidän pitää mennä? Luokalle, mikä on täällä kai. Eikö se ole tää meidän mettä? Sekolo, kalliokolo. Niin. Haluan niin sitä, miksi on ne tunnelit. Joo, en mä niitä juoksuhautoja meinannut. Koska mä ajattelin just sen takia, koska siellä on porukkaa, niin ei kato valitusta. Valitusta. Sitten otetaan kaikki ne semmoiseen koloon vai hä? Me mennään vasemmalle. Joo. Niin jossain tuolla maailmassa näyttää tutulta, mutta ei täällä. Jep. Tostahan se on. Koska tässä on kai mun kuollut. Tois. Ei kato. Kyllä me varmaan 10 kertaa täällä, että minne helvettiin pitää mennä. Jääks eka pohja? Mitä tällä on käynyt? Sinä on vaan tiputettu kiviä. Tässä on meidän kivikolo. Kuoppa. Mikäli ja... Sama. Okei, nyt menette pausalle. Mut siis paljon. Sen jälkeen me leikitään tuitikulla. Älkää tehkö kotona. Toi ei ihan toimi. Ei toimikaan. Meillä pitäisi olla jotain hauskaa. Oota. Meinaat sä dödöttää tän? Joo. Pala, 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 pala. Minkä kerran siellä? Mä ajattelin täällä just tän takia. Nuotion sytyttäminen on lapset. Hidasta hommaa. Ei itse asiassa oo, jos sen osaa. No, siinä oot kyllä oikeassa. Mä en jaksa miettiä, miten on oikea oppinen sytytys. Oikein oppinen. Ehkä näitä kannattaa vähän niinku repiä kans. No anna yksi pakkaus sieltä, niin... Tää ei sit tuhota. Älä heitä siellä päällä. Heitä, no vaan tiputa ne. On kohta. No ja sitten kun... Okei.
tapaus, osa 1. Mitä me ei tänne revitä. Eiks niin? Joo. Sä oot saanut hyviä koodeja. Mut siis täällä on Poikki. paljon. Sen jälkeen me leikitään tuitikuilla. Älkää tehkö kotona. Toi ei ihan toimi. Ei toimikaan. Meillä pitäisi olla jotain hauskaa. Oota. Meinaat sä dödöttää tän? Joo. Pala, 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 pala. Minkä kerran siellä? Mä ajattelin tällaista. Tätä mä tarkoitin just, että tän takia. Nuotion sytyttäminen on, lapset, hidasta hommaa. Ei itse asiassa oo, jos sen osaa. No, siinä oot kyllä oikeassa. Mä en jaksa miettiä, miten on oikeaoppinen sytytys. Oikein oppinen. Ehkä näitä kannattaa vähän niinku repiä kans. No anna yksi pakkaus sieltä, niin... Tää ei sit tuhota. Tää on pahvi, kun palaa. Älä heitä siihen leijakin päällä. No mihin mä heitän? No vaan tiputan ne. On kohta. No ja sitten kun liekit nousee, niin sitten. Mustainen tapaus, osa 1. Laskit sä, että sulla on 10 siinä? Kustannus, eikö 11, koska sit on vielä tää yksi kortti, mitä me ei tänne revitä. Eiks niin? Joo. Sä oot saanut hyviä koodeja. Se meidän liekkiekspertti on jossain. Kuulutaako se tänne toi? En. Vittu, onks meidän kenelläkään veistä vessassa? Ei. Koska tossa olisi pihkaa ja se palaa ihan vitu hyvin. Tästä ei tuu saatana mitään. Toit sä meille niinku havuja, nehän vasta syttyy tulee. No niin. Mitä me yritetään tehdä? No ei ainakaan sytyttää nuotio. Niin. Ugia nyt saa lähteä. Palaa! Mä en usko. Tällä en käy kun havuja polttaa. Tulee savusauna mieleen. Okei, otetaan vähän kameraa kauemmaksi, koska se alkoi vähän palaa. Joo, kamera alkoi vähän palaa. Jos ei ton jälkeen oteta yhtään enempää sitä. Ai havuja. Joo. Voi vittu. Kato tostakin. Miten mä otan nää tälleen vai? Hei, me haluttiin liekki, niin me saatiin liekki. No se on kyllä totta. Näin mä videolla silleen naamasta. Et, jalat näkyy. Hyi. Ei, kyllä mä näin kyllä. Nyt on taas ilmaisia koodeja. Noi koodit täällä. Antaa näyttää. Sä vaan grillaat ton tossa. Koko. Kun sä laitat ne sinne pohjalle, tiedät sä milloin tulee täyteen. Sä Mä käänsin sen. ensimmäisen. Jep. Okay. Mä en niin tyhmä oo. Sä vois olla niin tyhmä. Joo. Tuo kaikki nyt tos kulmassa. Taulta. Me tarvitaan lisää niitä havuja. Havulla toimii. Ei noin. Musta ei se olla hyvä. Palaa. Tää on mun oksa. Käärmeitä varten. Mä näin kyllä äsken videolla. Mä voin aina leikkailla. Joo, sori. Mä en voi sille mitään, kun Ei se haittaa. unohan ihan Mä voin leikkailla näitä. Tän mä teen ihan mielellään tän videon, koska tässä ei oo mitään ideaa B. Meillä ei oo mitään tekemistä. C me voitais olla pelaamassa. Ei haluttu pelaamaan. Samoin sä veit mun hyvää koottien heittopaita. No okei. Älä kyllä Sulla lentää puolet muualle. Se oli se idea. Kato, savusauna tuli taas vaihteeksi kylään. Täällä voi tökkiä hyvin. Kato! Voi tökkiä
tökkii hyvin nää tonne. Joo. Tossa. Onks tää? Sillä voi ehkä tökkii hyvin, mutta Tätä ei saa heittää. En mä heitä mitään, se oli siinä. Kyllä Koitan mä pelastaa. Oot kunnossa. oon. Hyvä. Ehkä. Huono juttu oikeastaan noi. Toivottavasti sä et joudu sairaalaan. Onks meillä enempää pokekortteja? Ei. Voi vittu, onks kaikki ei. Mistä mun pitää tekee? Eikö vähän näy videosta? Oho! Mitä? Näin paljon me tykätään Pokemonista. Pokemon on uloa! Pokemon on niin kuuma kama, se palaa! Se tuohon sun ääni toisen. Jos mä löydän sen. Superhot, wow! Täällä on nyt näitä kortteja. Jos hetken odottaa, että nää palais nää loput täältä, niin saatais tökittyä niitä. Se on. Savusauna on keksitty. Tää on vähän paha savusauna. Sinne lössää. Joo, tota ei sit saa heittää. Mitä? Tota, Miksi? koska mä säästän sen. No, se on varmaan hyvä pitää tossa. Niin onkin. Nyt kun joku tuli silleen vittu pelastushelikopterille, täällä on savumerkkejä tehty SOS. Ja tää on vittu osu ees sinne. Nyt sä palat. Sitten tulee taas tää. Niin saat vaikka miten monta tänne heittää. No mitä helvettiä sä teet? Meinaatko me jäädään tähän grillaan vielä makaraa? Eikö mä katkasen tän tosta? Hyi. Okei. Sano hyi! Jaako sä oisit vetänyt jotain koko aikaan naurun päällä? Menis matuun. Ups! Ja onks tää uusi linssilainen? Oh. Mä en sit tiedä miten hyvin se näyttää tuolla taustalla, kun sä sieltä on tämän pinnan niitä oksia. Kyllä voit heittää, ne laittaa täällä siihen eteen silleen. Tää on joulukuusi, mikä tästä nyt palaa. Meillä on tässä nää loput poltettavat. Ja toi yksi tuolta. Ei sitä saa polttaa. Ei kun toi yksi. Siellä on yksi yksittäinen. Vielä viimeinen setti. Se vetää viimeisiä kirjaimellisesti. Se lähtee karkuun tuulen. Viikona. Onko mun lentokone katsomaan? Come on! Mä lupaan, että se on hyvä idea. Tästä ei taitu käydä yli. Onko vettä valmiiksi? Ei. Meillä on sitä kuin mukana. Se on hyvä tietää. Hyvä tässä vaiheessa kyseenalaista. Onko vettä mukana? Siinä menee. Et saisiko sitä vettä valmiiksi? Nopeika pitää siirtyä tuolla rautatiellä. Joo. Tossa on vielä ihan sikana. Jos siihen ei nyt ton jälkeen laittaa taas, niin taas noin viimeiset. Okei, nyt niitä saa täällä vielä. Varsa lupaa. Täälläkin on. Ui vittu! Mä en sano, että oli hyvä idea. Se oli hyvä. En mäkään sano, että tää on hyvä idea, mutta mä halusin toteuttaa tän idean. Jeppi, niin mä voin noit tonkin. Älä sä nyt kameraa heitä. En mä heittänytkään. Joo, Ihan hullu. Hei, se tulitikku asti pois siltä. Mä vaan poltan tätä tulitikku. Heitä se sinne. Mä poltan tätä tulitikku. Kiitos. Minä saanko mä polttaa tän tulitikku asti? Sitten on hetken hiljaa. Kiitos! Niin, hiljaisuus on myötä sen merkki vai mitä se on? Mä en tiedä. Yksi on palannut. Hei, voisiko tästä vielä näyttää tän koodin?
Yli näyttänyt sen jo. Ja tässä näemme haavoittuneen koodin. Kyllä joku ottaa noi kaikki koodit. Niin ja sitten pitäähän se kameralle kertoa, että nämä koodit on sit käyttämättömiä. Mä en osaa käyttää näitä koodeja. Okei, nyt taas tulee niinku nettiin liittyvät, teknologiaan liittyvät ongelmat. Ja Pompoa ei osaa käyttää teknologiaa. Paljon ainakaan. Muuta kuin, että sä saat uploadaa videon. Tää on nyt niinku Mario Kart ja sen vaikeudet osa 2. Nee. Ilman Mario Karttia. Sitä tarvita. Ei sitä Mario Karttia tarvita. Mario Kart ja sen vaikeuden. What? Ja sen vaikeudet otsikko. Ja sen vaikeuden isolla. No okei, jos sä otat se oksaa siitä pois, niin päästään tökkiin ne loputkin liekit sieltä. Liekit. Liekit. Me tarvitaan tänne kyllä niinku Joku palomies. tulta, koska jos katsoo niin Täällä on Ei tulta. käymään hyvin. Täällä on siellä, Niinpä te siellä nuotio. nuotion ulkopuolella on tulta. Joo. Tää on vähän sammahtanut, kun siinä lääkyteltiin sillä. Täällä on vieläkin jotain palaamattomia. Ei, me halutaan tulipalovälineet. Hei, mä haluan sen tulitikkuaskin. Mä poltin sen. Nyt jo. Joo. Nyt jo. Poltitko sä siinä mennyt vähän pitempään? Mä en oo tossa, se on tuli kuumana, jos kelpaa. Joo. Mä tuun osingoille. Ei sä astuit päälle. Kyllä, tulta. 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 Tuli tuhoaa kaiken. Mä menetin mun tulen. Miksi toi tikku on katkenut? Nyt joku toinenkin kuoli. Mut nyt kaikki. Ehkä. Tuolle se sammuu puolivälissä. Okei. Okei. Siirrä näitähän. Ei kun täältä. Ei tarvitse. Se riittää, että me saadaan loppu. Älä ota niitä loppuja. Mä otan tästä. Vain ainoastaan, jos me tarvitaan tätä tilaa. Tässä näemme hienon oksan. Näkeekö mun naamaa? Ei, sinun naamaa ei näy. Täällä näemme tosi hienon Vittu kun toi ees. vastasyntyneen oksan. Ja se on päätymässä. Hyvin vitu hienosti heitetty. Kai se nyt jää sinne. 21 minuuttia. He ovat yrittäneet saada sitä palamaan. Pala tälleen näin. Nyt. Tälleen näin. Näet sä? Vieläkin ekspertti tulee ja näyttää mitä teette, mutta te ette näe yhtään mitään. Tämän illan sponsorina on Sampo! Tätä ei ole sponssannut mikään. Hola! Sitten toinen Luulet vitsi. sä, että mä pistän tohon jonkun musiikkiefektin. Tuo on Sampo! Älä tolleen tee hullu. Sampo! Tänään yönä. Sapa. Joku sampa musiikki taustalla. Sampo! Palatkaa! Palatkaa! Älä sörki sitä nyt saa. No kun mä haluan, että ne kortit palaa siellä. Mitä väliä sillä on? Ja tästä viivakoodista. Hyvä on. Pystytte Sitten kun tää ostamaan. sammuu, niin me lähdetään tutimaan. Ja tästä viivakoodista voitte ostaa Sampo-tuotteita. Tämä on juotavaa. Ei tää juotavista. No mulla on vittu kauhea jono. Tää on palovammoja, mulla ei oo kyllä palovammoja. Hei, mulla on palovamma. Ei käy! Mulla on suun sisällä vittu palovamma. Tää pitää saada sammutettua tai nuotio! Mulla on kuusi häitä, mä voin vittu kuustaa siellä vaikka kamera eessä. Ei, Mä en usko. Muuta toi jälkikäteen. Miltä naurattaa? Ole hyvä. No okei, nyt sä saat ottaa hörpyynkin. Hei, tänne siellä! Mä en saanut yhtään. Saithan! Koko pullo! Hoi! Hörppyotit ja yhden pipallisen heitin. Kepillisen. Kaksi keppiä. Kaksi keppiä. Yksi keppi. Yksi heppi, kaksi keppiä. Oi, Sipo. 25 minuutin jälkeen akku on lopussa ja tuli pitää sammuttaa.
Ja tällä kertaa kukaan ei ole kusemassa. Turpa kiinni. Älä katsoisi kaikkea. Siellä näkyy kyllä jalkapalli. Ja sit katsotaan miltä se näyttää. Oho! Miksi?